Tässä olisi kämppä myytävänä. Ei ole meikäläisen kämppä, mutta tämän villan hintapyynti on melkein 6 miljoonaa euroa. Mihin se perustuu? Miltä näyttää 6 miljoonan euron villa? Mennään katsomaan. Hei! Hei, tervetuloa! Täällä mun kollega Elina meitä vastassa. Elina moi! Tervetuloa. Kiitos! Eli tää on todennäköisesti Igeronin alueen hienoin villa, mikä tällä hetkellä on myynnissä. Mitkä näkymät! Mennään katselemaan, mä haluan nähdä lisää. Tämähän on ihan siis mieletön paikka. Mennään katsomaan. Paljon tässä on neliöitä? Eli tässä on sisäpinta-alaa 569 neliöä, kokonaispinta-alaa noin 800 neliöä, johon sisältyy yli 200 neliöä terassipinta-alaa. Just näin, ne terassit aina lasketaan. Kyllä. Hei vitsi, nyt mä näen heti, onko tässä kuntoiluvehke? Kyllä. Tää oli se ensimmäinen juttu. Jos tää olisi mun asunto, niin mä mietin, että nimenomaan mä tekisin jonkun kuntoilusysteemi, koska tässä olisi niin siisti vetää. Kyllä. Eli täällä meillä olisi päämakuuhuone. Siellä on isot vaatehuonetilat, kylppärit, ammeet, kaikki löytyy täältä. Sitten on tuolta käynti sitten tänne yläterassille, mistä on vieläkin komeimmat näkymät. No Tää on mieletön. Tää on mieletön. Näkymät. Ei, mikäs tässä on tää? Siinä on meillä tämmönen hieno lasilattia. Ai sä vaan meet siinä. Kyllä. Aika jännä. Täällä kellarikerroksessa meillä olisi sitten biljardipöytä, kuntosali, leffateatteri. Tilaa on paljon, tämmönen avaratila. Kyllä. Voi vähän niinku tehdä mitä vaan sitten oikeastaan. Ja vaikka on kellaritila, niin yllättävän korkea tila on tää. Joo, ei tunnu kellarilta. Juu, ja sitten meillä on ikkunat vielä tuolta, mistä tulee luonnonvaloa kellariin. Ja tässä on siis elokuvahuone. Juu, kyllä. Akustiikat ja kaikki. Joo. Kyllä. Noniin, nyt otetaan tosta löysät pois. Siinä oli näköjään sun painot jäänyt. Niin ilmeisesti. Eli terassi yhdistyy aika saumattomasti noihin sisätiloihin, saadaan tosta Kyllä. isosti noi ovet auki. Tää on tosiaan sauna merinäkymällä. Kyllä se on pakko käydä istumassa. Kyllä tässä oikeasti kelpaa. Ei tarvitse tän isompi olla. Tässä on näköala. Helposti menee 3 aikuista, sanoisin, että melkein 4 tähän. On kiva. Sitten voi tulla välillä vilvottelee. Kyllä varmaan jos olisi rahaa ostaa tämän hintaluokan asunto, niin kyllä se yksi juttu, niin puulin pitäisi olla juurikin tällainen kuin tässä. Ja sanoisin vielä, minkä hintainen kokonaisuus? Eli tää oli 5,9 miljoonaa on tämä. Se tietysti kuulostaa aika kovalta. Mihin se hinta sitten perustuu? Onko siinä ihan samat tekijät kuin Suomessakin, että tietenkin sijaintikin vaikuttaa? Sijainti on se yksi tärkein, eli tämä on periaatteessa tämän alueen käytännössä ihan parhaimpia sijainteja. Ja sitten tämän alueen sisällä mä sanoisin, että tämä on todennäköisesti tällä hetkellä paras myynnissä oleva villa. Joo.